tarkoitus blogata eka suvaitsevaisuudesta ja ennakkoluuloista yleisesti ottaen. Mutta sitten keskellä rasismin vastaista viikkoa tapahtui nämä Brysselin iskut ja jotenkin musta tuntuu, että mun aiemmat blogipuheet olisi ollut vaan jotain turhan päivästä lässytystä. No, mä olin itse lentokoneessa tulossa Barcelonasta Suomeen, kun mä kuulin näistä Brysselin iskuista. Mä yhdistin siellä lentokoneessa mun puhelimen wifiin ja totta kai heti ensimmäisenä menin Facebookiin. Ja siellä alkoi tulla näitä uutisia näistä tapahtumista. Ja eka tunne mulla oli ihan valtava järkytys, totta kai ihan suunnaton. Sitten mä scrollailin mun Facebookia näiden uutisten jälkeen vielä enemmän ja enemmän olemas. Ja sieltä alkoi tulla myös sitten tällaisia tietyn tyyppisiä päivityksiä ja erilaisia kommentteja. Muun muassa sellaisia, että kuinka monen ihmisen täytyy kuolla ennen kuin tähän järjettömään pakolaispolitiikkaan saadaan jotain tolkkua. Tai sitten tällaisia, että nyt äkkiä kaikki rajat kiinni. Ja no, mulla tuli eka semmoinen, että mikä ihmeen pakolaispolitiikka, mitä sillä tarkoitetaan. Että venotaanko tälle nyt sitä täysin käsittämätöntä ja epäinhimillistä Turkin sopimusta, että kaikki maan pakolaiset vaan käännytetään takaisin Turkkiin. No, mulla tuli sitten semmoinen ihan jäätävä vihan tunne. Miksi ihmeessä leimataan koko pakolaisjoukko terroristeiksi? Ainakin semmoinen fiilis mulle tuli, että jos sanotaan, että kuinka monen täytyy kuolla, niin kuin tähän sanoi jotain tolkkua. Mä ymmärrän, että ihmisiä pelottaa. Se on ihan täysin inhimillistä, enkä mä haluan millään tavalla väheksyä kenenkään pelkoa. Se on ihan täysin luonnollista. Jotenkin pelätessä ihmisillä vaan niin kun se pelko ottaa täysin vallan ja päähän saattaa tulla mun mielestä ehkä vähän kummallisempiakin ajatuksia. Muistan esimerkiksi itse, että kun mä olin menossa noin reilu vuosi sitten illanviettoon ja Charlie Hebdo-iskut oli tapahtunut pari viikkoa aiemmin ja tämä bussi, jolla mä olin menossa, ei ollut vielä lähtenyt liikkeelle ja sitten tämä kuljettaja, tämmöinen ulkomaalaistaustainen kuljettaja, nousi sieltä kuljettajan paikalta ja meni seisomaan sinne bussin etuosaan. Ja alkoi aika suurieleisesti siellä sitten keskellä sitä etuosaa käärimään päänsä sellaista palestinalaishuivia tai sellaista. Ja tuijotti meitä matkustajia siinä samalla. Ja mulla tuli yhtäkkiä semmoinen pieni tunne, että tapahtuiko tässä nyt jotain semmoinen terrorismin pelko ehkä tavallaan, mikä oli tosi hölmöä. Mitään ei tapahtunut ja mä päädyin sinne, minne mun pitikin. Ja mua hävetti sen jälkeen aivan suunnattomasti, että mä olin ajatellut sillä tavalla. Mua hävettää aina, jos mun päähän tulee jotain tällaisia yksittäisiä ajatuksia. Mä pidän itteeni silleen suhteellisen liberaalina ja avoimena tyyppinä, mutta niin, jokaisella meistä on välillä ennakkoluuloja ja ehkä jopa rasistisiakin ajatuksia. Olisi mun mielestä ihan kusetusta väittää muuta, todella jotenkin tekopyhää. Ja mut mua kuitenkin hävetti, koska en mä haluaisi ajatella sillä tavalla. Ja musta tuntuu pahalta, että yksittäiset ihmiset, tai siis että yksittäisten ihmisten tekojen takia leivataan koko pakolaisjoukko nyt esimerkiksi sitten samanlaisiksi. Tuntuu jotenkin ihan täysin käsittämättömältä. Mun mielestä esimerkiksi tämän Brysselin järkytyksen keskellä ihmisten pitäisi muistaa, että mitä iso osa niistä pakolaisista pakenee. Ne pakenee sitä samaa isistä, joka räjäytti ne pommit siellä Brysselissä. Samaa tuhoa se kylvää esimerkiksi Syyriassa. Ja mun mielestä ihmisten pitäisi muistaa myös se, ettei islam ja terrorismi, ei ne kulje millään tavalla käsi kädessä. Terrorismia tapahtuu myös muiden kuin ääri-islamistien toimesta. Esimerkiksi vaikka kansallismielinen Irlannin IRA tai Espanjan ETA, tai sitten vaikka joukkomurha ja Breivikin iskut.
sitä samaa tapahtuu myös muiden toimesta. Tavallaan musta tuntuu aika jotenkin, en mä tiedä, voimattomalta tämmöisen muukalaisvihamielisen keskustelun keskellä. Mä oon sitä mieltä, että kaikilla rasismi ja vihapuhe pitää ihan ehdottomasti tuomita, ei epäilystäkään. Mutta sitten jotenkin ei sekään oikein tunnu auttavan, että joku tavallaan toista mukamas parempi ihminen käskee sitä rasistia vaan suvaitsemaan. Sanoo silleen, että sun pitää nyt vaan suvaita. Niin ei se ei vaan jotenkin tunnu johtavan yhtään mihinkään. Se on vaan sitten semmoista puolilta toisille huutelua. Ei se rasisti vastaanota sellaista käskytystä. Mun mielestä ennen kaikkea meidän keskustelukulttuuri on jotenkin tosi rikkinäinen tällä hetkellä. Et kukaan meistä ei kuitenkaan ole ennakkoluulojen syntyessään ja no niin, usein ennakkoluulojen takana on jotain pelkoja. Ja mun mielestä ihmisten pitäisikin katsoa enemmän peiliin, että mistä ne omat ennakkoluulot johtuu, mitä pelkoja mahdollisesti niiden taustalla on. Ja niistä peloista, niistä pitäisi pystyä jotenkin puhumaan mun mielestä avoimesti ja rakentavasti. Koska ainoastaan sillä tavalla me päästään tavallaan eroon niistä ennakkoluuloista. Ja sitä kautta päästään kohti suvaitsevampaa yhteiskuntaa. Leimaamalla ihmisiä niiden juurien tai kulttuurien takia me ruokitaan jo sitä radikalisoituneita ääriliikkeitä ja muuta. Halutaanko me oikeasti sitä? Siksi mulla olisikin tämmöinen pieni pyyntö ihan tähän loppuun. Että ensi kerralla, kun sun päähän tai kun sä avaat sun suus, niin mieti, miksi sä ajattelet niin kuin sä ajattelit.